Tervetuloa puolestani tähän toimitusketjutyöryhmän ajankohtaiswebinaariin, eli tilauksesta suunniteltavat rakennustuotteet. Minä olen Janne Kihula ja työskentelen tuolla Rakennustuoteteollisuus ry:ssä ja sen alla olevassa Betoniteollisuus ry:ssä, ja omalla vastuullani on siellä betonielementti ja elementit ja elementtirakenteet. Tänään meillä ohjelmassa on avaan tämän tilaisuuden ja sen jälkeen Teemu Ala-Luuso, operatiivinen projektipäällikkö. Itse toimin tällaisella hallinnollisena projektipäällikkönä tässä meidän hankkeessa. Kertoo vähän yleiskatsausta, että missä mennään. Sen jälkeen Antti Pekkala, joka on vetänyt tästä vakiointiryhmää, niin kertoo vakioitujen tietosisältöjen esittelyä, vähän mitä he siellä ovat tehneet. Sen jälkeen Tom Partanen Consolis-varmosta kertoo organisaatioiden välisen tiedonvaihtoa Peppol-sanomin, mitä sen osalta on tässä ryhmässä tehnyt. Hän on vetänyt sitä työryhmää ja lopussa meillä on hyvin varattu aikaa sitten kysymyksille ja keskusteluille. Muutama käytännön asia tähän ihan alkuun, eli tämä webinaari tallennetaan ja tallenne tulee sitten julkisesti saataville lähiviikkojen aikana. Pidetään nyt tästä mikrofonit ja kamerat kiinni muiden kuin esittäjien osalta. Ja chattiin voi koko ajan laittaa kyllä kysymyksiä. Ja kun on nämä kaikki esitykset esitetty, niin sen jälkeen meillä on aikaa tosiaan varattu kysymyksille, käydään mitä on chattiin tullut ja sitten samassa yhteydessä on sitten mahdollisuus kysyä myös livenä kättä nostamalla niin kysymyksiä. Toivottavasti asia herättää kiinnostusta ja kysymyksiä ja keskustelua tulee tuohon loppuun. Mutta ei tässä nyt kesken esitysten ja esitysten välillä, niin pidetään tämä tälleen jouhevana siihen asti. Eli mikäs tämä PETK on, jos jollekin ei ole tuttu? Eli PETK tulee niin betonielementtien toimitusketjuryhmästä sana, ja se on niin rakennus- ja rakennustuoteteollisuuden yhteinen ja avoin kehitysryhmä. Eli tähän pystyy kuka vain osallistumaan, jos on kiinnostunut aiheesta. Tavoitteena on edistää tilauksesta suunniteltavien rakennustuotteiden toimitusketjun tiedon virtausta. Ja tämä meidän ryhmä keskittyy koko tuotantoketjun yhteen toimivuutta edistäviin ratkaisuihin, jotka tuottavat tiedon tuottamista, rikastamista ja jakamista. Eli koko toimitusketju on sieltä suunnittelusta ihan asennukseen ja jossain määrin ehkä myös ylläpitoon. Että sitä koko väliä on tässä ryhmä miettinyt työnsä ohessa, mitä on tehty. Ihan lyhyesti, mikä tämä meidän lyhyt historia on PETK-ryhmällä. Eli 2022-2023 rakennusteollisuus koordinoi tällaista tuotetiedon ja toimitusketjun digitalisoinnin kehityshanketta. Ja 2023 talvella pidettiin tällainen Sandwich-elementin matka työpaja, jossa koottiin ajatuksia, että mitä eri vaiheissa eri osapuolet tarvitsee tietoa, miten nykyään tehdään, mitä on kipupisteitä ja muuta. Että se oli hyvä pohja tälle PETK-työryhmän hankkeelle, että mitä meidän pitäisi ratkaista. Sitten keväällä 2023 perustettiin PETK-ohjausryhmä, jossa oli sitten hyvin sidosryhmiä mukana ja se vähän kartoitti laajemmin tätä ja vei eteenpäin ajatuksia, että kuinka tätä hommaa tehdään. Ja sitten 2024 alusta ryhmä, konkreettinen työ alkoi ja työryhmät kasattiin. Siinä vaiheessa meillä oli 5 työryhmää eri aiheiden ympärillä. Ja 2025 sitten PETK-työryhmänä on jatkanut ihan
samalla tavalla koko ajan toimintaansa, mutta sitten se liitettiin osaksi tällaista RYD 2.0, eli rakennusympäristön digitalisaatiohanketta tai kokonaisuutta, joka on tällainen 4-vuotinen ohjelma, jossa on kerätty vähän isompi potti, ja siinä on sitten osapuolina myös muita kuin rakennusteollisuus, eli rakennustuotesäätiö ja rakennustietomalli. Ja sen osalta sitten on eri hankkeita käynnissä tälläkin hetkellä, ja PETK on yksi hanke tässä kokonaisuudessa. PETK-ryhmä on organisaatio, että tämä perustuu siihen, että yritykset ovat erittäin laajasti mukana tässä hommassa, ja siitä iso kiitos. Meillä on hyvä ryhmä kasassa, hyvin eri yritykset ovat antaneet panosta. Ja tosiaan tässä toimitusketjuryhmässä PETK on yksi tilauksesta suunniteltavat tuotteet, mutta siellä on myös TATE, eli talotekniikkinen tekniikkaryhmä, joka on ollut vauhdissa. Se on vähän eri tavalla, eri toimintaperiaate siinä toimitusketjussa, eli täällä on 2 muutakin, jotka on vähän niin kuin alkuvaiheissa, ja se on nyt liitetty tuohon RYD 2.0-hankeohjelmaan. Ja meillä on nyt tällä hetkellä sitten tuossa PETKin alla 2 aktiivista ryhmää, eli vakiointiteemaryhmä ja rajapintateemaryhmä, joista molemmista nyt sitten niiden vetäjä pitää tänään pienen esityksen. Samassa tehdään myös pohjoismaista yhteistyötä hyvinkin laajasti. Ja sitten tässä oli minun lyhyt osuus, ja sitten meillä jatkaa tuo operatiivinen projektipäällikkö, eli Teemu Alaluusua tuosta hankkeen yleiskatsauksesta. Joo, hyvää huomenta. Janne, pystytkö jakamaan mulle oikeudet jakaa näyttöä? Joo, jollakin, mutta jostain syystä ei ilmeisesti. Ei ole mullakaan oikeutta jakaa näköjään. Pääsetkö nyt? Nyt pystyy jakamaan, yes. Nyt taitaa näkyä. Näkyy kyllä. No niin, hyvä. Lyhyt yleiskatsaus, missä mennään tällä hetkellä. Eli tosiaan niin kuin Janne mainitsi, niin BETK-työryhmä on tilauksesta suunniteltaviin rakennustuotteisiin oikeastaan kohdentuva kehitystyöryhmä. Ja betonielementit on yksi tämmöinen tuotekategoria, joka sitten on niin kuin osa tämän työryhmän kehitystä, ja aika vahvastikin ollaan nyt viimeiset vuodet kehitetty tätä suuntaa, mutta myös huomioidaan muitakin rakennustuotteita, jotka tähän kyseiseen tuotantostrategiaan kohdistuu. No, ehkä lyhyenä kertauksena niin ollaan tutkittu rakennusalan tiedon virtauksen tunnistettuja haasteita, ja näihin tunnistettuihin haasteisiin sitten ollaan kehitetty erilaisia tiekarttoja, että millä menetelmillä pystytään yhteisesti kehittämään näitä toimialan haasteita toimitusketjujen näkökulmasta alana. Tavallaan pystytään yksilöimään, että tiedon siiloutuminen on yksi haaste, heikko yhteentoimivuus, integraatio, korkea manuaalinen työmäärä, strukturoitamaton tiedonvaihto, paljon välitetään sähköposteja, pdf-iä, jos muita ei rakenteellisessa formaatissa, tiedostoformaateissa välitettäviä tiedostoja. Tuo heikkoa luottamusta dataa, se, että pystytäänkö olemaan varma, että tieto on laadukasta, se on ajantasasta,
se on jäljitettävää. Se muodostaa yhtenäisen kokonaisuuden myös niin kuin semanttisella tasolla. Sekä sitten epäselvää tiedonhallintaa pyritään myös selvittämään ja pystytäänkö siihen myös niin kuin löytämään ratkaisuja toimialan näkökulmasta. No, tällä hetkellä PETK-työryhmässä on kehitetty useisiinkin eri osa-alueisiin. Tosiaan meillä toimii 2 pääteemaryhmää, tiedon vakiointiin liittyvä teemaryhmä ja sitten rajapintateemaryhmä. Tämä vakiointiteemaryhmä keskittyy enemmän toimitusketjun tiedon virtauksen edellyttämiin tietosisältömäärittelyihin, suunnitteluvaiheessa tuotettuun tietoon ja sen virtauttamiseen sitten tuotantoa kohti. Sitten meillä oli tuossa vuosi 2 sitten yksi tämmöinen osaprojekti, jossa sitten kehitettiin yhteisiä menetelmiä oikeastaan niin kuin betonielementtien fyysiseen ja digitaaliseen tuoteyksilöintiin ja tunnistamiseen avoimiin kansainvälisiin standardeihin perustuen. Esitän siitä yhden soveltamisohjeen seuraavaksi. Sekä sitten rajapintatyöryhmä, teemaryhmä, joka sitten on keskittynyt tuohon sähköiseen tilaustoimitussanomien käyttöönoton edistämiseen toimitusketjun osapuolten välillä. No, suuremmassa kokonaiskuvassa sitten kehitetään tämmöistä kokonaisarkkitehtuuria tavoitetilasta. Tavallaan pyrkien näyttää tietoarkkitehtuuri, prosessiarkkitehtuuria ylätasolla. Tavallaan pystytään kehittämään yleisemmällä tasolla kokonaisarkkitehtuuria sitten tässä tuotantostrategiassa. Mutta tosiaan yksi tämmöinen kehittämisosa-alue on tietenkin soveltamisohjeet. Ja yksi tämmöinen ensimmäinen soveltamisohje, joka laadittiin tähän tilauksesta suunniteltavien tuotteiden kokonaisuuteen, on tosiaan tämä tuoteyksilöiden tunnistamisen yhteentoimivuuden soveltamisohje, jossa tarkasteltiin tuoteyksilöiden käytäntöjä, että miten GS1 toimitusketjustandardit saataisiin myös toteutettua tämmöisissä betonielementtien käyttötapauksessa. No, lähtökohtana tällä kehittämisellä on tietenkin se, että nämä betonielementit on tietenkin tämmöisiä yksilöitä ja jokainen tuote tulee olla yksilöllisesti tunnistettavissa ja nykyiset menetelmät tuoteyksilön ja tunnistamisen osalta perustuu enemmänkin tämmöisiin valmistajakohtaisiin menetelmiin eikä niinkään kansainvälisiin standardeihin. No, me lähdettiin kehittämään tätä kokonaisuutta tämmöisen kolmitasoisen tuoteyksilöinnin hierarkiatasojen kautta. Tämmöisellä ensimmäisellä tasolla pyrittiin hyödyntämään Gaten koodeja tämmöisen niin kuin perustuoteryhmän tasoisen tunnistamiseen. Esimerkiksi tässä esimerkissä voidaan Gaten koodin kautta yksilöidä perustuoteryhmä, tässä tapauksessa vaikka väliseinäelementti, jossa on ovi. No, toisella tuoteyksilöinnin tasolla päädyttiin hyödyntää tällaista varianttinumeroa sitten myös tuon Gaten koodin lisäksi, joka sitten pyrkii tunnistamaan tietystä perustuotteesta tietyn tyyppisen variaation. Ja sitten kolmannella käyttötapauksella tai kolmannella tasolla sitten tuoteyksilön yksilöivä taso perustuen sitten tämmöiseen sarjanumeroon, mikä on myöskin sitten GS1
GS1 tuotekoodi tämmöiseen niin kuin tuoteyksilötasoiseen tunnistamiseen. No näiden niin kuin tuoteyksilöinnin lisäksi sitten päädyttiin tässä soveltamisohjeessa myöskin huomioimaan valinnaista lisätietoa. Tässä tapauksessa kansallinen elementtikoodit, QID sekä sitten URL-koodit, sitten verkkotunnuskoodit sekä sitten tiedonkantajissa sitten tämmöisiä 2D-viivakoodeja, GS1 Digital Linkkiä ja 2D Data Matrix koodia sekä sitten passiivista korkeataajuuksisia RFID-tunnisteita, joita sitten testattiin 2 pilottikohteessa. No, ajankohtaista tietoa tosiaan meillä on useampikin sivusto, jossa on niin kuin pyritty tuottaa tai julkaisemaan aineistoa. Meillä on kotisivut, löytyy betoni.comin alta rakentaminen kautta PETK. Siellä on julkaistu artikkeleita, yleisinfoa työryhmästä. Sitten meillä on tämmöinen GitHub-sivusto, jossa sitten on teknisempää aineistoa, oikeastaan raaka materiaalia, ja tänään esitellään tämmöinen julkaisualusta, joka sitten pohjautuu GitHub-sivustolle tuotettuun aineistoon. Julkaisualustasta lyhyesti, niin se pitää sisällään soveltamisohjeita, tietosisältöjen tai niin kuin ominaisuustietoja ja ominaisuusryhmiä, esimerkkimalleja sekä digisanastoa ja puolen sisältöä myöskin. Mä annan seuraavaksi Antille puheenvuoron ja Antti pääsee syvällisemmin esittelemään sitten tietosisältöjä. Hyvä. Kuittaako Teemu, että näkyykö näyttö? Joo, hyvin näkyy. Joo. Hyvää huomenta päivää kaikille. Pekkola Antti Firalta, ja on ollut tässä vakiointiryhmä vetäjänä PETK-hankkeessa, eli vakiointiryhmä on silleen toiminut, että mulla vähän tuossa niin Tompan ryhmän kanssa vähän niin, että jos tulee tietotarpeita, niin sitten niihin etsitty ratkaisuja ja sitten muutenkin toimitusketjun kannalta koetettu kehittää asioita vakioidumpaan suuntaan, ja taustaa minäkin olin aikoinaan itse silloin, tuleeko jo 15 vuotta sitten siinä PETK-hankkeessa mukana, ja PETK-hankkeen tuotoksethan on ollut erittäin tärkeitä tuohon betonielementtien mallintamiseen ja mallien hyödyntämiseen, eli se niin on tehty paljon ohjeistusta, ja sitten PETKin mukainen IFC-malli on ollut tärkeä, että siellä on ollut luotettava määrätieto ja tietokentät ollut vakioituja. Mutta haasteita on tunnistettu sitten tulevan siinä, kun PETKin mukaan tehdystä mallista pitää tunnistaa tietynlaisia tuoteryhmiä, esimerkiksi valkobetoni sandwich-elementit, niin niiden tunnistaminen on sitten vähän hankkeesta toiseen vähän erillä lailla. Ja muun muassa tähän asiaan ollaan sitten etsitty ratkaisuja, ja näytän tässä tämän soveltamisohjetta tämän julkaisualustan kautta, ja sitten näytän vähän lyhyestikin tietomallinkin kautta. Eli ollaan tehty tällainen soveltamisohje tarjousvaiheen tietomäärityksistä ja toteutusvaiheen tietomalliohjeita toimitusketjulle, ja tähän taustaan kirjoitin just näitä haasteita, joita on tunnistettu, ja lähdettiin ratkoon sitä tällaisten vakioitujen tietokenttien kautta ja
huomiona siinä, että meillä on sallittuja arvoja, joita on mahdollista käyttää, niin se mahdollistaa sitten sen vakioidumman tiedon siirron. Eli kun lähdetään elementtiä tunnistamaan, niin meidän pitää ensin tunnistaa mallista rakenneosat, jotka ovat elementtejä. Niin täällä soveltamisohjeessa on kuvattu näitä yksittäisiä ominaisuuksia periaatteella, että on aina ominaisuusjoukko ja mahdolliset rajaukset, ja sitten tässä on, sen alla on noin sallitut arvot. Vastaavasti sitten elementtityypille on tehty listaus, eli tämä pohjautuu siihen, mikä alalla on hyvinkin pitkään ollut käytössä. Joitakin tarkennuksia tehtiin. Esimerkiksi tuolla on nyt tuommoinen lepotasolaatta teräskonsolit. Eli tunnistettiin, että meilläkin on halu ja tehtaalla on halu erotella kerrostasolaatat ja lepotasolaatat, niin sitten tuonne on lisätty tuommoinen oma tyyppi sille. Pääosin tuttuja. Huomiona tässä listauksessa se, että täällä on aina lisätty sitten tämmöinen muu tyyppi, että jos on semmoinen erikoisempi elementti, mikä ei suoraan istu näihin, niin se on mahdollista laittaa sitten tuonne muu kohtaan. Raudoituksesta on tällainen niin kuin tarjousvaiheen laskentaa varten tehty ajatus, eli siellä on mahdollista laittaa tämmöinen R1-koodi, R2-koodi, eli välisenä elementillä voi olla R1, R2, toinen tarkoittaa sitten pieliraudoitettua ja toinen verkkoraudoitettua esimerkkinä. Eli semmoinen karkea, kun oletus on se, että mallissa ei siinä kohtaa ole vielä rautoja, niin pystyy esittämään eri raudoitustyyppejä. Pintakäsittelyihin samalla lailla sallittuja arvoja. Näytän kohta vähän, että miksi tuolla on PK1 ja PK2, mutta tuohon on nyt laitettu näitä yleisimpiä PY40 mukaisia koodilla olevia pintakäsittelyitä, joita meillä hankkeessa on. Vastaavasti väribetonin määrittelyt on tehty tuolla, että siellä on noin vakioidut arvot ja sitten vielä viimeisena toi muu. Vähähiilisille tuotteille on laitettu tuommoinen kyllä ei-valinta. Teklan ympäristössähän siellä on tarkempikin GVP-kenttä sitten, että siellä pystyy erottelemaan sitten, että onko GVP 70 vai mitä on. Ja nämä on jo tuttuja Pekki-puoleltakin, että on tyyppielementtimerkintä. Ja uutena toimitusketjun kannalta tuli asennusurakoitsijalta toive siitä, että olisi tieto siitä, että mitkä elementit on käännettäviä. Eli tällainen soveltamisohje löytyy. Ja sitten jos mennään hieman näihin julkaisualustan tietokenttädokumentaatioihin, Tomppa kertoo omassa puheenvuorossaan tästä vähän tarkemmin vielä, että mikä meillä on mahdollisuus, tai niin ajatuksena, että mitä tämä mahdollistaa, tämä GitHubin käyttö. Mutta tänne on nyt sitten dokumentoitu noita soveltamisohjeessakin olevia asioita, että tänne on laitettu sallitut arvot, esimerkkiarvot. Otin tuosta tuon ominaisuusryhmät, eli property-setti, mukaisen jaottelu, niin täältä löytyy dokumentaatio niistä sallituista arvoista. Sitten yhtenä asiana on vielä se, että ollaan vähän jaoteltu IFC-eksportissa noita filteroinnin kautta sitä, että mitä tietoja millekin elementille kirjoitetaan. Niistä löytyy sitten dokumentaatio täältä, eli sandwich-elementtityyppisiä elementtejä on tunnistettu noin, ja sitten tuolta näkee, että mitä tietokenttiä niille on ajateltu kirjoitettavan. Eli pystytään vähän rajaamaan ja tyyliin, että ontelolaatalle ei kirjoiteta kaikkia tietoja, mitä sänkkärielementillä on.
Sitten löytyy tuo esimerkkimalli, jota jokainen pääsee käyttämään, ja mä näytän sitä nyt seuraavaksi vähän lyhyesti, että ollaan tehty tämmöinen esimerkkimalli Teklassa Anttilan Teemun kanssa. Ja sitten tänne Tekla-ympäristöön on sitten rakennettu nämä tietokentät, että löytyy täältä sitten nämä alasvetovalikat ja tietokentät, joita on pyritty vakioimaan. Eli ollaan käyty läpi sellaisia kenttiä, jotka on järkevästi vakioitavissa, että kaikkea ei vaan voi vielä ihan vakioarvoille laittaa. Eli tämmöinen Tekla-ympäristö löytyy. Ja sitten jos näyttää IFC:n kautta, niin täällähän näkyy sitten nämä ryhmittelyt. Jos mä otan nyt tuosta vaikka yhden betonielementin, niin se näkyy, että se on R, sandwich-elementti, virtapinta, teräsierretty pinta. Ja sitten täällä näkyy tuo, että on pintakäsittely 1 ja 2, eli tuo tarkoittaa sitä, että elementissä on uritettu pesubetonipinta ja se on harmaa. Eli voidaan tuolle niin kahden kentän kautta laittaa tämmöistä tarjousvaiheen tietoutta siitä, että mikä on sen elementin pintakäsittely. Ja sitten mä askartelin tuohon tuollaisen ryhmittely, eli tämä vakiointihan mahdollistaa sitten sen, että jokainen voi tehdä käyttötapauksensa mukaisesti erilaista ryhmittelyä sille, että haluaako nyt sitten esimerkiksi tuohon laitan tuommoisen, että nuo sandwich-elementit ryhmitellään pintakäsittelyjen mukaisesti. Eli pystyy tekemään tuommoisia vakioituja ryhmittelyitä. Siinä lyhyesti. Jatkaako Tomppa? Joo, jatketaan vaan. Huolta otetaan jakoa pois. Morjesta kaikille. Nimi on Tom Partanen ja on tuossa Consoles-Parmalla duunissa nykyään IT-puolella. Ollut jännebetoonisuunnittelussa ja tuotannossa joskus hyvin kauan sitten. Nykyään sitten tosiaan näiden IT-juttujen kanssa. Siitäkin on tullut jo 4 vuotta täyteen. Ja mihin tämä aika häviää. Mutta jos hypätään suoraan asiaan, mulla on ehkä vähän tämmöinen minimalistisempi lähestymistapa tähän kuin Teemulla. Tuo jako on. Ilmeisesti näkyy. Hyvin näkyy. Yes. Eli tästä julkaisualustasta aluksi me vähän kipuiltu sen kanssa, että kun kipuiltiin alkuvaiheessa sen kanssa, että miten me hallitaan tätä kaikkea dataa ja miten me saataisiin tuotua sitä niin kuin maailmalle. Ja aika paljonhan toimittiin alussa tietysti SharePointissa, niin kuin kaikki muukin. Mutta se on vähän vaikea jakaa sieltä sitä tietoa tai tiputtaa tiedostoja johonkin kotisivun kautta tai jonkun sivun kautta ladattavaksi. Niin lähdettiin sitten miettimään, että mitenhän voitaisiin esittää paremmin tätä tietoa. Tämähän on tietysti aika alkuvaiheessa vielä, että mielellään otetaan ideoita, kehitysajatuksia vastaan, että mitä niin kenttä oikeasti tarvii. Tämä nyt on vähän tämmöinen meidän tämänhetkinen näkemys, että mitä se voisi olla. Ja täällä on ilmoita virhe- ja kehitysidea. Tämä taitaa vissiin nykyään vielä ainakin tarvii ton GitHub-tilin toistaiseksi. Siinä on semmoinen portti vielä. Mietitään sitä, että mikä olisi semmoinen hyvä palauteväylä. Että sähköpostit sun muut löytyy kyllä sitten sen Petki-kotisivun kautta. Tämä on niin kuin work in progress niin sanotusti. Ja pyritään tekemään semmoinen, mikä niin kuin palvelisi mahdollisimman laajasti. Ja tässä kun tulee sisään, niin tässä on ensimmäinen tämmöinen lyhyt esittely, mikä on Petki. Tämä on tosiaan hyvin lyhyt tämmöinen kuvaus, että mikä on, eli se mitä Janne ja Teemu tuossa aikaisemmin kävi läpi.
Ja alkuperäinen tarvehan lähti ihan näistä ominaisuuksista. Ja nyt on nostettava hattua Taten suuntaan, eli tämä idea periaatteessa lähti Tate-puolen vakioinnista ja on pyritty kopioimaan mahdollisimman paljon sieltä, jotta se olisi sitten kaikille samannäköinen, että vaikka katsot betonielementtejä tai katsot Tate-osia, niin se näyttää mahdollisimman samanlaiselta, että navigointi olisi niin kuin helppoa. Sen jälkeen lähdettiin miettimään näitä soveltamisohjeita, että saataisiin tänne. Ja ne on sitten käännetty Wordista ja PDFistä tämmöisiksi web-dokumenteiksi. Yksi, mitä me kehitettiin, että jos tämä nyt haluaa tulostaa, että ei halua aina nettisivua näyttää, niin tämän pitäisi toimia, että painaa tuosta vaan printtiä, niin se jättää noin sivumenut pois tuolta ja hän saa niin tulostettua vaikka itselleen dokumentiksi. Vähän on vielä haasteita tuon rajauksen kanssa, mutta korjataan, kun päästään sinne asti. Ja. Esimerkkimallit tosiaan löytyy, ne lisättiin sinne tällä viikolla, että pääsee täältä. Täällä on esimerkkimallit ihan tiedostona. Tämä nyt on ensimmäinen. Oletus on, että mahdollisesti tulevaisuudessa on enemmän kuin yksi tiedosto, mutta ne on myös täällä suoraan saatavilla, että jos tulee tänne ominaisuuksiin tai ominaisuusryhmiin, että se on täällä, ei tarvitse etsiä. Ja ennen kuin mennään tuonne Peppol-puolelle, vielä tämä sanasto, eli Alaluson Teemu on tehnyt tämmöisen sanaston, jonka se toi tälle sivustolle myös nähtäväksi, eli täältä pääsee nyt sitten katsomaan, että mitä nämä eri termit tarkoittaa. On yritetty myös käännöksiä saada tänne suomi, ruotsi, englanti. Nyt jos hypätään Peppol-puoleen, eli lähdetään ihan niin kuin perusasioista, että mikä on Peppol. Niin se on UBL-standardiin perustuva ominaisuusjoukko. Eli ne on standardoituja sanomia ja asiakirjoja, joilla voi välittää prosessivaiheen tietoa. Ja usein tuossa terminologiaa, jos tulee, että puhutaan Peppol-sanomista, ne on myös asiakirjoja. Eli se on sen asiakirjan sisältö on vain niin sanotussa Peppol-formaatissa. Ja kun puhutaan Peppolista, niin se on myös verkko. Ja se perustuu tämmöiseen 4 kulman malliin, eli jokainen voi valita oman Peppol-operaattorinsa ja ne kommunikoi keskenään, hyödyntään sitten sitä Peppol-verkkoa. Kaikki saa oman Peppol-tunnuksen ja se mahdollistaa sen, että kun siihen kerran liittyy, niin kaikki, jotka siellä Peppol-verkossa on, niin ne löytyy sieltä sitten. Sinne ilmoitetaan sitten niin kuin myöskin se, että mitä Peppoleita, koska Peppoleitahan on valtava määrä, että mitä Peppoleita sitten niin kuin halutaan käyttää. Ja sitten tuo Peppolin hallinto, se on kaksitasoinen, eli Open Peppol on se ylinorganisaatio, joka on se 2010-luvun alussa perustettu ja lähdetty kehittämään. Ja sitten se käytännön valvonta, se on hajautettu, eli jokaisella maalla on oma Peppol-viranomainen. No ei nyt ehkä jokaisella, mutta ajatus on se, että jokaisella maalla olisi oma Peppol-viranomainen. Ja Suomessa se on valtionkonttori. Ja valtionkonttorin avustuksellahan me ollaan sitten näitä niin kuin lähdetty viemään eteenpäin ja kehitetty. Ja kun mennään tänne miksi Peppoliin, niin ne on standardisoituja asiakirjoja ja operaattorit varmistaa, että jokainen viesti on rakenteeltaan samanlainen, eli siellä on semmoinen verifikointi, että kun sä lähetät Peppol-sanoman verkkoon, niin se operaattori varmistaa, että se on oikein. Jos se on väärin, saat paluuviestinä, että yritä uudestaan. Se mahdollistaa sen, että kun me tiedetään, että miltä se aina näyttää, niin vastaanottava järjestelmä tietää aina, mistä se tieto löytyy. Ja usein kun puhutaan Peppoleista, että ne on näitä XML:iä ja ne on kamalia, niin tältä se näyttää siellä taustalla, mutta loppukäyttäjällähän se periaatteessa on, ajetaan tämmöiseen style sheetiin. Tämä on nimeltä style sheet, suomennosta ei tule takaraivosta. Tämä on tämmöinen esimerkki, mitä mä oon ottanut tuolta
Ruotsin päässä on kehitetty työkalu, mikä tekee esimerkiksi lähetteestä tämmöisen style sheetin. Tämä on ihan vaan mun oma käännös esimerkkiä varten, eli se näyttää sitten loppukäyttäjälle ihan tavalliselta PDF:ltä. BIS Presentation XSLT-työkalu. Ja sen osalta myös on lähdetty viemään kehitystä eteenpäin. Ei me, Valtiokonttori on lähtenyt viemään muiden PEPPOL-viranomaisten kanssa, että saataisiin niinku oikeat suomennokset tuonne. Että se ei ole pelkästään tarpeen mukaan, että kun minä näen, että nyt tarvitaan joku suomennos, vaan että sieltä tulisi sitten ihan viralliset työkalut sitä varten. Ja sitten Raksa-Peppolia. Ja Peppolhan on joustava. Vaikka se on standardi, niin sen tietosisällön voi määritellä toimialakohtaisesti. Se on sekä uhka että mahdollisuus, koska me ollaan ehkä vähän pirstouduttu rakennusalalla, eli just se, että me saataisiin tate ja betoni saman pöydän ääreen, että pystyttäisiin hyödyntämään yhteisiä tarpeita. Ja sitten vaan katsoa, että mitä juttuja siellä tarvii, jotka on etotuotteen tai betonielementtispesifejä ja mitkä on sitten niin sanotun hyllytavaran, että mitä ominaisuuksia ne tarvii ja mikä se prosessi on. Mutta se, että se olisi mahdollisimman standardoitu, että jos me tilataan tehdas tilaa teräsosia, niin se toimisi samalla prosessilla kuin työmaa tilaa tateosia. Ja tällä hetkellähän se tilanne on, että tässä aika usein tässä välissä se tapetaan se data johonkin PDF:ään ja sitä ei saa sieltä ulos, ellei joku käsin naputtele sitä uudestaan tai muuta sitä jotenkin uudestaan sähköiseen muotoon, että sitä pystytään lähteä tekemään. Ja tämä on vähän tarkempi kuvaus. Tässä on tämä uusi mörkökaavio. Tämä taisi olla Rakennuslehdessä. Se on Teemun tekemä yksinkertaistettu kuva. Eli tässä on lähdetty just tunnistamaan eri prosessivaiheita, että missä on Peppoli. Peppoli ei tietenkään ole ainut formaatti, mitä tarkastellaan. Tuolla on esimerkiksi EFTiä ja EPSistä ja statustiedon vaihtamiseen, että miten me saadaan se elementin status liikkumaan, etotuotteen status liikkumaan. Peppolissa ei suoraan ole sellaista statuskäsittelyä. Tietysti jokaisella sanomalla, kun sä lähetät sen ja vastaanotat sen, niin sittenhän sillä on joku status, mutta semmoista niin kuin iteratiivista, mihin on ehkä totuttu tuossa BIM-maailmassa, että se päivittyy se status kerran päivässä, 2 kertaa päivässä, niin semmoista ei Peppolissa suoraan ole. Se on työn alla, tutkitaan, että mitä sinne saadaan. Ja. Sitten jos mennään tähän itse työhön, mitä on tehty, eli nostin sen Valtiokonttorin tuossa aikaisemmin tikun nokkaan, niin Valtiokonttorin on Peppol-viranomainen ja täällä on linkit Valtiokonttoriin. Tässä on ihan tämä Suomen Peppol-viranomainen ja täältä löytyy tosi paljon tietoa. En lähtenyt hirveästi semmoinen peruspaketti tuohon noin, mutta täältä löytyy sitten niin paljon tietoa, että kun haluaa päästä oikeasti syvälle, että mikä juttu. Ja toinen linkki, mikä mä laitoin tänne, on tämä etotuotteiden soveltamisohje. Eli tämä on nyt se työ, mitä me lähdettiin tekemään. Eli kun me täältä lähdettiin katsomaan, että mitä kohtaa me lähdetään standardisoimaan, niin me lähdettiin tänne tilaustoimitusketjuun. Ja katsottiin nyt aluksi, että miten me saataisiin tuotetieto liikkumaan suhteessa siihen, että ensin standardoitiin se, miten elementti tunnistetaan. Niin sen jälkeen mietittiin, että voisiko se nyt myös sitten lähettää sähköisesti vaikka katalogin, missä on tilattavat elementit ja sen jälkeen sähköisesti tilata se elementti. Ja tämä on nyt toistaiseksi tämä on englanniksi kirjoitettu. Tästä ei ole vielä suomennosta olemassa. Täällä on nyt sitten kuvattu tämä prosessi ja tähänkin otetaan palautetta vastaan mielellään, että mitä täällä ehkä mahdollisesti on jäänyt pois tai onko täällä jotain liikaa. Ja täällä on niin kuin ihan nämä koreografiat, että miten sanomaliikenteen pitäisi liikkua ja mitä tietoja, minimitietoja siellä niin kuin tarvitaan, että pystytään tunnistamaan elementtiä. Täällä on tätä XML näkyy, että miltä se näyttää.
Tämä on vähän tämmöinen syvään päähän kyllä heti, mutta jostainhan se on lähettävä. Ja sitten itse Peppolia, jos haluaa tutkia, on tuossa, se on peppol.org. Täältä löytyy documentation, postava documentation, niin täältä pääsee sitten tutkimaan, että mitä erilaisia sanomia täällä on. Näitä on aivan valtava määrä. Niille, jotka on kiinnostuneita, niin tätä kautta sitten lähtee avaamaan, että mitä löytyy. Täältä löytyy esimerkiksi tilaus, katalogi ja vastaus DispatchAdvice. Ja tällä hetkellä meillä työn alla on DispatchAdvice, eli kentältä on tullut tarvetta sille, että saataisiin vastuullisuusdataa jotenkin liikuteltua. Ja siitä ei vielä virallista dokumentaatiota ole. Se on itse asiassa Advanced DispatchAdvice, mikä meidän pitää kaivata esille, joka on logistiikassa. Versiossa 1.5, niin kentältä on tullut tarve, että tämä pitää saada liikkumaan. Niin sekin on niin kuin arvokasta palautetta meille, että tiedetään, että mitä kehitetään seuraavaksi. Ja mikä se niin kuin kentän tarve todellisuudessa on. Ja tuossa aikaisemmin mainittiin sitten yhteistyö ruotsalaisten kanssa. Tänne on lisätty myös linkki Beastiin, joka on, voisiko sen sanoa sitten, sisarorganisaatio. On toiminut Ruotsissa jo jonkun aikaa. Ja täällä on Translate-nappi, jos haluaa katsoa, mitä ruotsalaiset tekee, ja pyritään tekemään paljon yhteistyötä. Se ei toimi. Pyritään tehdä yhteistyötä myös Ruotsin kanssa, että kun puhutaan Peppol-standardista, niin betonielementti on betonielementti Suomessa ja Ruotsissa. Siellä on jotain eroavaisuuksia on toimitusketjussa, mutta pääosin kuitenkin sama data liikutellaan. Täällä Beastillä on myös oma implementaatio, josta voi katsoa, että miltä ruotsalaisten, mitä ne on niin kehittänyt. Ja ne tuotaan ihan suoraan tuolta OpenPeppolista. Ja sitten täällä on ruotsinkielisiä esimerkkejä löytyy että miten tuo prosessi ja projekti menisi. Beastin kanssa tosiaan tehdään paljon yhteistyötä just sen takia, että saataisiin, voidaanko sanoa, voimaa vähän siihen taakse, että jos me ollaan samaa mieltä jostain asiasta, niin OpenPeppoliin voi tehdä muutospyynnön ja se todennäköisesti menee läpi silloin, kun siinä on enemmän kuin yksi maa takana. Siinä se oikeastaan lyhykäisyydessä, että mitä tehdään. Tarkoitus oli antaa sellainen pieni pintaraapasu, että ehkä keskiössä nyt on se, että näistä tarvitaan palautetta, koska siinä vaiheessa, kun data on standardisoitu, se voidaan myös pökätä Peppoliin ja siirtää organisaatioiden välillä. Hyvä, kiitos Tuomo. Nyt meillä on hyvin tässä aikaa ja tosiaan niin kuin Tomppa sanoi ja muutkin, että meillä paljon materiaalia on ja kovasti on nyt joka 3. vuotta tehdään töitä, eli meillä materiaalia löytyy kaiken näköistä ja kehitys menee koko ajan eteenpäin, eli meillä on tarkoitus näitä tällaisia webinaarisarjoja niin kuin jatkaa. Seuraava varmaan tulee syksyllä, missä taas tiettyihin aiheisiin paneudutaan, eli ei millään tietenkään pystytä tässä kaikkea esittämään, eikä ole tarkoituskaan, mutta vähän kertoa, mitä ollaan nyt tehty ja